Jaata vaan. Jaata vaan. 3 Leinonen tuossa äsken. Nyt kuuluuko sitä enemmän Leinoselle? Juu. Tosiaan. Jaata vaan. Jaa. Mikä näistä ois hyvä? Mikä? Jaata vaan. Mikä ihme mikrofoni sulla on, kun sä vetää tommosia? Häh? Mikä ihme mikrofoni sulla on oikein? Se on tää... Vitu headsetin ohjelma, millä mä voin vaihtaa näitä. Mitä? Se on tämmönen headsetin ohjelma, jolla mä voin vaihtaa näitä. Jaa. Jees. Vastataan vittuun tuohon. Jaata vaan. Laita vielä. Vittu minua syyttää. Vois mennä nukkuun. Ei, et voi mennä nukkumaan, Morso tulee syömään. Vittu saatana. Morso will eat your ass. Ai. And then you can sit Vitu there. aikaisin täällä. And I'm the Morso. Not really. Joo, sori. Ei oo, ei tois. Onks nyt lauantai? No ei, Ei kun sunnuntai. Ai jaa. Sitten Ei me ees oo lähdekö vitun tänne. Mikäs tänne on? Lauantai noopa. Onks nyt ilta vai yö? Yö. Noni, ei oo lauantai-ilta. Halleluja. Jaata vaan. Jaata vaan. Joo. Oi. Jaata vaan. Leinonen, onks josta tullut joku neekeri? Se puhut tolleen huono suomea. Ei, mie löysit... Ei, mie löysit Me on puhunut Oho. liikaa vittu englanniksi. Joittenkin nuupojen kans vobis. Vovnu. Pelatsi vielä vovvi oikeesti. Pelaan. Kui. Shot rumaa. Tossa videossa oot Leine. Niin, no se on tossa videossa. Se on Leinoselle video. Siinä on Leinonen. Mä haluun silti katsoa. Ei se oo mikään... Ai kun siinä on Leinonen. Eikö se on pelottava? Siinä on oikeesti... Mä siinä on oikeesti Leinonen. Se on liian pelottava. Me laitoin se eilen. Niin. Niin. Allu muu tietää, se on se hyvä Ei Allu video. katso. Se on se... Se on se... Allun puhelimessa oleva video. Ei kai. On se. No ei se oo se. Se on venäläinen video. Ei saa kiusata sitä. Minun pitäisi ruveta nukkumaan. Kun ei jaksa, ei väsytä. Voi harmi. Mut kun ei väsytä. Kun ei väsytä. No kun ei väsytä. Vasta, jos sinua ei väsytä, niin elää nukussa. Ei väsytä, niin pitäis nukkua. Ettei sitten väsyttäis huomenna. Ui! Johannes Leinonen on Facebookissa. Mitä? Leinonen, sun veljes on kuulemma kova tyyppi nykyisin. Ei se on vittu vannapää. Ja se on kuulemma kova tyyppi oikeesti, se haukkuu opettajia tunnilla. Se on vannapää. Se on ihan vannapää hintti. Entäs sie? Et? Onko ollut hienoa Norssissa? Ei, me vittu vaihankin sen takia sinne. Saat
Vitu jout kestää menoa. Norssi on ihan pass. No me veikkaan, että se on päinvastoin, niin se ei voit kestämään minua valitettavasti. Jaa. Me tuun joka päivä soittamaan sulle kantinabändi puhelimesta. Joka välkkä, joka hyppytunti. Ja aina aamuavauksessakin soitan kantinabändin sulle. Lol. Ai League of Legendsikin, se pelaa nykyisin. Mut jotkut minun kaverit pelaa sit vittu vähän kamainen peli. No mut se Vovi on ihan samanlainen. Ei oo, League of Legends. On. Strategi. Siinä on yksi League ero, on siinä on strategian King peli. Kongi. Legends on No, niinku strategian peli, se on vittu tyhmä. No niin, sen takia sit sitä voi pelata, kun se oli sieltä se ei oo tarpeeksi viisas siihen. Vittu strategian pelit on perästä. Se et oo tarpeeksi No, viisas ehkä ne siihen, vähän. et se omistaisit mut Vovissa 1vs1. Tehdään pelata strategiapelejä. Ja. Sen Vovia pelaa 12V Jonnet ja Leinonen. No Ja Vovia pelaa 50-vuotiaat tyypit, Vovi jotka pelaa viikon Vovi pelaa putkeen kuolleesti. 25V Jonnet. Vovi pelaa Niin pelaa. 25V Jonnet. Ja ne kuolee sitten 50-vuotiaana, kun on pelannut viikon putkeen Vovia eikä syönyt mitään. Veikkaan, että Leinonen sillä on samaa kohtaloa. Ei. Onko tuo video jo YouTubessa, mä kun käyn kattos? Jaa. Teeme 365. Mikä se oli? Mikä se Teemun kanava oli? En muista sitä 305. Ai niin tekkis. Vittu sulla on vaikka nimi. Ei. No laitaa. En jaksa. Huomenna. Tai tänä iltana iltana. Emme huomenna näe. Kun emme kerkki huomenna katsomaan. Miksi? Tänään. Me on Kanarialla. Siellä on hankala katto kun nettyy. Miten sä lähet Kanarialla? No vittu mieti. Vittu silloin Millä sitä yleensä lähet? Polkupyörällä joo. Ei kun Rukalle lähetään missään. Se on Ai vähän Rukalle. parempi. Jep, se on parempi kuin Kanaria. On se ehkä vähän. Niin, ehkä vähän. Siellä on enemmän tekemistä ainakin. Jossain Kanarialla me ei voi tehdä muuta kuin pelata rantatuolista ammenneisiin ja varmaan tosi kippaa. Jep. Siellä Rukalla jossain lasketteluritteissä vaan pelaat Vovvi läppäri sylissä ja sitten siellä kaavut ja läppäri menee rikki ja sitten sinun itkettää ja sun äiti antaa sulle piiskaa. Sitten me soita. Voitsi olla ja siis on se en kun me kuolen huomenna. Jaa, vaan. Etkö lekaan parempaa pyytää? Ai vittu, vois väsyttää saattaa. Ja vois huomenna ottaa vähän ryybä. Eli maitoa raakana. Vai? Cheateri. Juissi mehluuko. Ei kuollut No okei, cheateri. Pokemon limppari. Teemu tukehtuu siellä. Mikä Teemu, mitä sä siellä poltat? Viidi. Mekin hallun. Viidi. Hei, tässä iskän pöydällä joku tämmönen putki. En tiedä voiko tätä polttaa, mutta... Jaa. Mäkkäri. Tässä on Mäkkärin logo ensikin. Näyttää tupakalta, mutta... 2009 vuodelta, mitä? Mikä tää on? Täällä on pilli. Tällaisessa paketissa. Nyt pelottaa. Ok. Juu, mitäs kun vois ladata custom storeja pari mod db. Sitten siinä Kanarialla voi friikata niitä custom storeja. Ladattaa pari. Osaatko suositella mitään? Ei varmaan osaa. Mitäs tästä suosittelisin? En tiedä. Juu, tänne latasin ainakin 5 custom storeja, kaikki oli ihan paskoja. En Pelaa glitchasi vaikka... johonkin.
Mie pääsin Mindstorissa samaan alla. Ui. Sinun pitää tappaa itses. Miksi me ei nyt löydy tuota mitä me äsken rekordasin? Oot se miten pitkällä Mindstorissa? Alexi, Heiskanen. En oo hirveän. Joo, elikkä sä oot vähän niinku tuulla poika. Kuprite. Lekkaa älä jäädä. Vittu minua Reinonen. väsyttää ihan saatanasti. Silloin ei pidä mennä nukkumaan. Silloin Oi jos vittu pissää, Älähän. niin pysyis vittu valveilla, mutta ei oo. Joo. No niin. Et saanut edes ES alas sillä. Vittu se oli paskaa. Se on hyvä. Me join sitä viimeksi 6 viikkoa sitten varmaan ja join ainakin puolta lykki. Mä oon kova tyyppi. Mä kova tyyppi oli. Portal the Dark Descent. Joo, tapa.